missä se on? Missä se on meidän arkemme? Me halutaan se, se on meidän, se kuuluu meille. Kirotut pikkuroistot ja varkaat, missä ne on meidän arkeen kanssa, kun me vihataan niitä. Kylmä maa, kättä kalua, jalkaa puree, viha, kivet, kolut, kovat, kuillut, vanhat ovat. Ihan vailla lihaa, ihan vailla lihaa. On märkä virta lampi, paljon mieluisampi, se ei jalka vihaa. Se ei jalka vihaa, hengissä hengittämättä, kylmempi kalaman kättä. Ja notta juon sen aina, panssaripuku ei paina. Nyt mieli halaa pyytämään kalaa niin mehevään. Nyt mieli halaa pyytämään. Kala niin mehevä, nyt mieli halaa pyytämään, kala niin mehevä. Fissusia, fissusia, speako lähtee etsimään fissusia. Ai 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 ai. Mut kun speako lupas. No niin, me luvattiin, niinhän me luvattiin. Mutta arteen pelastamiseksi. Mitä hobbit jääkö tehdä sen kanssa? Sitä me mietiskeletään, sitä me mietiskeletään. Ja, en tiedä, se on isännällä. Ja speako lupasi auttaa isän. Ei, no niinhän me luvattiin, niinhän me luvattiin. Mutta, aarteen isäntä, jos meillä olisi se, niin silloinhan ei me oltais isäntä. Ja silloin me voitais auttaa itse. Samana pitää kaikki lupaukset, jää jää. Bim bam bim bo bam bim bo bam bam bim bam bim bo. Shut up, bum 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 b